Olen Mikko Viitanen, hoitotyön opettaja Turun ammattiinstituutista ja mulla on täällä sote-alan opiskelija Robin Sällylä. Robin, miltä nämä AMK:n väyläopinnot on tuntunut verrattuna muihin opintoihin? No mun mielestä ne väyläopinnot on tuntunut hieman haastavammilta, tietysti koska ne on myös laajemmat ja syventävämmät ne opinnot, että just nämä amiksen opinnot on vähän rennompia ja sitten siellä AMK:ssa on ollut ehkä enemmän tämmöisiä etätehtäviä ja kans tunteihin valmistavia tämmöisiä ennakkotehtäviä, ne on tuntunut kans erilaisilta. No, minkälaista hyötyä sä koet saanees näistä AMK-väyläopinnoista? Mä oon kokenut, että mä oon saanut semmoista hyötyä näistä väyläopinnoista, että mä oon saanut käydä tosi mielenkiintoisia erilaisia kursseja ja sit mä oon saanut suorittaa sen 40 opintopistettä ja se sitten auttaa mua jatkossa, koska mä haluan just hakea Turun ammattikorkeakouluun.